Pimpeli-pompeli, tyynetään taas. Oikeastaan tää oli pikkusen liioiteltu tää naururyhmä. Minan kauniisi mainitu. Kamalan näköinen hutu. No niin, puppe. Keräit. Jumalauta näillä lakeuksilla. Ei jumalauta pilkata Jumalaa. Isänmaata pohjan perukoilla. Ei mikään auta paitsi Pohjanmaa. Pannaan pettureilta turva tuhoon. Me parlamentin puhdistamme tarhat, kun käyneet on ne kettufarmiksi. Me presidentin karkotamme harmaa. Sano, Fille, meillä on kukkatissa, kumpilla ollaan kukkatissa. Hanurilla me olemme sen viisiä, että se vielä. Mulla on housia, Topi, on rahaa housia, Topi, pelkän on ainut housia. Ei se enää palkkaa, niin on kyllä vaan muistakaa. No, se on siellä Euroopassa, vaan palkkaa saada. Ja sitten vielä yksi tärkeä kysymys. Topi, kukkia, sehän on ikään huito aina, se on ikään huito, on sikään huito. Kyllä. Näin ohjelman lopuksi haluaisin kysyä vielä. Ei lopuksi, mitään lopuksi vielä, kun meillä on aika. Teidän mielipidettänne haluaisin kysyä, että mikäs teidän mielestänne on tämä Suomen nykymusiikin tila nykyään? Kerro, se on tämmöisiä huippumiehiä. Sanoisin sinä vaan, joo, Topina se on kanssa, kyllä se on. Mä sanon. Niin, illan sussan ravintolaan lähti istumaan. Vain krokin päätti ottaa, niin se on aivan totta. Mutta kuinka sattuikaan, hän joutui tanssitapattaan. Tullut vasta maksoi, kas poissa oli. Kuule, ole puppe vähän aikaa viiputtamatta. Ei muuten mutta tehdä inventaria. Poissa oli. Ei jumalavita, missä mun Otavan kuusosainen ensyklopedia? Tallella. Lompakko ja myöskin. Aika! Pysy sisällä nyt. Sinut on sinne kalliilla rahalla hinattu. Oi! Ja itseksensä tuumaan. Kyllä varmaan saadaan armaan. Kansassa kiermen mulka ois tullut palve pakoika ropa. Oli kallis sappa, noituu tappinen. Ja itseksensä tuumaan. Kyllä varmaan saadaan armaan. Kansassa kiermen mulka ois tullut palve pakoika.
On vain yksi Vesa-Matti Loi. Kiitos. Joo, pimpeli pompeli. Kaiken sen, minkä aistin, huiluni soi. On siinä hiiltävä velta, aurinnon rusko, parin tyyntäni mies ammumaton usko. Yksin kuolemaa ruskaa, vedätys vaan, sen huiluni soi. Sinäkin ilmeellä. Kuu kiertää maata ja minäkin niin kuljen murheita. Pimeät sattu. Kimetyksen. Kauhen tällissä. Suusuhreppuisen tuskallista. Ni muistot päivittäin sut valtaansa saa. Ja joutsen lauluun etsi taas laulaja, etsi taas laulaja. Nuo hetket syntymästä kuolemaan, kun silmä luomiin heijastuu. Tähän maailmaan. Kiitos. Kiitos. Popsista keikkaa. Jumalani. Jos sä nyt autat mua. Päivä lehdessä. Jumalauta! Eks?